No niin, joo, töhrätäänpäs taas vähäsen. Nyt ajattelin, että tehdään tämmönen vähän toisenlainen kuva kuin mitä viimeksi. Käytetään vähän erityyppisiä tekniikoita kuin viimeksi. Tehdään ihan erityyppinen ratkaisu. Ja tässä on nyt minun paletti tällä kerralla. Eli jos katsellaan, niin tässä on, mistä minä, se näkyy. Siellä on ruskea, valkoinen, keltainen, tuommoinen kändivihreä, sininen, musta, punainen. Sitten otin vielä varuilta tuohon niin tummemman vihreitä ja tuommoista purppuran sävyä. Katsotaan mitä noilla saa aikaiseksi sotkettua ja zoomaillaan sitten vähän lisää, että minkälainen tuli. Kangas on valmiiksi kostutettu. Eli se on ihan made in ready toimintaan. Eli siinä on taas ihan niin kuin viime kerrallakin, niin siinä on ihan ohut kerros ohennettua valkosta. Eli se on aivan märäksi tämä kosteeksi tämä kangas ja niin poispäin. Niin, päivää kaikille taas. Joo, ruvetaanpas nyt ihan ensin pistetään tuohon vähän väriä tuohon kankaalle. Töpöstellään pensseliin pikkusen keltaista. Ja lähdetään sitten tekemään ensimmäistä työliikettä. Tehdään tämmönen hailakan keltainen juttu. Vähän lisää väriä tuossa. Noin. Tämä on hyvä, kun niin paljon kun tätä hankoo, niin se muuttuu sitten koko ajan sulavammaksi ja sulavammaksi tuo väri. Tästä nyt ei ole tarkoitus tehdä mitään tämmöistä kovin räikeän keltaista, kun tämä on vaan niin kuin taivasta vielä tällä hetkellä. Ja sitten siihen voitaisiin lisätä vähän väriä. Pistetään siihen esimerkiksi punaista. Katsotaan minkälainen tullu. No, punaistahan siltä rupesi tulemaan. Mutta ei mennä tähän keltaisempialle tällä punaisella pensselillä, vaan tehdään tänne ulkopuolelle vaan tämmöistä punaista punertavata loistetta vähän. Noin ikkeästi. Ja sitten voidaan lisätä vähän tämmöistä tummennellaan aina ulospäin tänne reunoihin tummennettaan. Ja sillä saadaan se ihmisen silmä sitten kohistamaan tuohon keskelle. Se on semmoinen jännä kikka. Pannaanpas vielä sinistä tänne reunoihin. Noin. Saapii olla hyvinkin tumma sitten tuolta reunoista. Siinä voitaisiin periaatteessa pistää ihan aavistus jopa mustoa tuonne. Noin.
se oikein semmoiseksi. Se tulee semmoinen katseen kääntäjä kohta. Noin. Siinä alkaisi nyt olla tuo. Pesastaan pensseliä. Kas noin. Ja sitten voidaan lähteä vähän tästä keskeltä nyt puhtaalla pensselillä. Lähdetään ja tasoitetaan nämä värirajat. Siitä on sitten käytännössä ihan mahdoton sanoa, että mistä yksi väri alkaa ja mihin toinen loppuu. Semmoinen tässä olisi vähän niin kuin tarkoitus. Sitten kevyesti vaan tullaan tästä yli. Ja varotaan tuossa sotkemasta tuota keltaista ihan tyystin. Noin. Se alkaisi nyt olla sen tyyppinen. Sitten otetaan tehdäänpä vielä tämmönen juttu, että tehdään pikku tehoste, tämmönen efekti. Otetaan pienempi pensseli, tämmönen tuumanen. Ja laitetaan siihen ihan vaan pelkästään valakkeita. Ihan kirkasta valakkeita, ohennetta ehkä pikkusen kuitenkin. Ja tehdään tähän keskelle ihan valakee kohta. Voidaan tehdä vielä tämmönen homma tässä vaiheessa, että otetaan tämä iso pensseli. Ja nyt voidaan jo hahmotella sitten semmosia niinku tavallaan. Tehdään semmosia varjoja. Taitaa purppurataan vaikka nyt tuosta ja ruvetaan siitä tekemään tämmösiä vähän niinku pilvihahmotelmia. Sinne sun tänne. Tuoltakin voi ja tällä purppuralla ottaa vähän tämmöstä tummempata väriä. Nämä on itse asiassa ihan nyt pelkästään vain noita varjoja, varjokohtia, mitä sitten jätetään tähän pilveen. Tällä tavalla vaan hyvin varovasti näin. Voisi jatkoa vaikka vähän tuonne kippäin. Tuohonkin pikkusen. Noin. Eli nämä nyt on vaan vähän tämmösiä varjostuksia. Annapas tuohon pialle pikkusen purppuran sävyä vielä. Ei se siinä pahenna. Ja tuos pesastaa pensseli puhtaas. Niin mulla on tämmönen tosiaan liikko tullut mainittua, niin pari tuommoista, mulla on tuommoinen muovinen purkki, jonka pohjalla on katiskaverkkoa pikkusen ja tärpättiä. Ja toinen on tuommoinen laatikko, minkä sisällä on tuommoinen vähän niin kuin uuniritilan tapainen juttu. Nyt voidaan vähän jo pehmenellä näitä varjon pohjia tieltä. Mutta ei liian paljon vielä. Tässä vaiheessa. Näin. Ottapas muuten tuosta ihan huvikseen, että paljonko on vielä. Tuohon vähän tuota purppuran sävyä. Paljonko mulla on vielä jäljellä tätä
Eipähän sitä näy, että paljonko siinä on nauhoa jäljellä. Taikka siis muistikortilla tilloa. No, ei se mitään. Loppukaan sitten kun loppu. Nyt siinä on tuommoisia pieniä niin kuin indikaatioita vaan noista jutskista, mitä siellä on. Nyt voidaan laittaa vähän vielä lisää tuota valakosta. Tuosta oli niin mukavan näköinen tuo valakone tuossa keskellä. Tehdään oikein semmonen light spotti tuo. Sitä voidaan jatkoa vaikka vähän tänne. Vähän ehkä tuonne. Tämä on vähän niinku semmonen kohta, mihin tuo aurinko sitten ottelua. Ja nyt tällä samalla likaisella pensselillä niin otetaan pikkusen vaikkapa sinistä, pikkusen mustoa, tehdään semmonen tummahko sävy. Nyt pikkusen vaikka purpurataan siihen sekka. Mutta tämmönen melko tumma. Ja pistetään tänne alle vielä vähän tämmöstä pientä tummennusta. Näitä on aina hyvä olla tämmösiä tummia kohtia. Se kun on ihan vanhastaan tuttu juttu, että ilman varjoa, kun ei ole valloa olemassa, niin niitä on sen takia vaan oltava. Noin. Taikka valo ei näy, jos ei ole varjoja. Pikkusen pyöritellään vaan smoothimmaksi tämä alapuoli tästä varjosta. Tällä pensseli yläreunalla vaan hyvin varovasti. Sitten vaan blendaillaan. Kaikki yhdeksi soosiksi. Näin. Tuotakin pikkusen vielä. Näin se mukavasti pehmentyy tämä väriraja. Ja sittenpä mitä seuraavaksi. Ja nyt voidaan ottaa vaikka tämmönen esimerkiksi viuhkamainen pensseli. Tämmönen, missä se näkyy. Tämmönen. Ja otetaan valakeita. Ja ruvetaan tekemään niitä highlightteja taas vaihteeksi. Tehdään noihin pilviin nyt niitä. Elikkä näitä yläpuolia ruvetaan pyörittelemään vaaleemmaksi. Noin. Pannaan vaikka tuosta vähän. Noin. Tuosta vaikka noin. Siihen rupesi tulemaan vähän niinku tämmösiä pilven tapaisia. Noin. Sama homma tälle puolelle. Tämä on mukava tapa tehdä noita pilviä. Tuosta noin. Tehdään tuohon vaikka tuommoinen mökkylä. Kyllä se siitä. Sitten vielä tänne. Näistäkin ihan suuri osa nyt sitten peittyy. Peittyy näistä pilvistä. Mutta ei se haittoo mitään, kun se on pian asia, että niitä vaan sieltä seasta vähän
erottuu. Ja nyt kun tässä on tämä valokeskus niin sanotusti, niin sen lähelle aina sitten pyritään tekemään tämmöinen valoisampi, vähän niin kuin enempi tätä valoisuutta tuohon pilipeen. Ja sitten taas vanha tuttu juttu, puhtaalla pensselillä pehmennellä. Elikkä tuo yläpuoli jätetään ihan silleen ja alapuolet vaan pehmennellään nätisti. Tällä tavalla. Se on tärkeää, että tuo pilven yläreuna, niin sille ei tehdä mitään. Ja sitä ei niinku sotketa ollenkaan. Se pitää jäädä teräväksi, muuten se ei, tämä efekti ei toimi. Noin. Sitten otetaan ja höyhenen kevyesti nostellaan ihan hipasemalla. Näin, tieltä puolen sama homma. Noin. Ja sitten tullaan varovasti poikittain. Ja se kas kummoa, kun se tuo pilvi upposi kiinni tuonne maisemaan sitten ihan niin kuin se olisi tarkoitettu sinne. No niin, se kyllä on. Tuolla tavalla esimerkiksi. Ja tätä voi nyt ihan vapaasti sitten muuttaa, ihan minkälaiseksi hyvänsä. Se on ihan maalarista kiinni, että minkälaiseksi sitä haluaa milloinkin muutella. Pilviä voi lisätä, niitä voi ottaa pois ja tehdä ihan mitä niinku mieleen juolahtaa. Mutta nyt tässä kuvassakin jo näkyy, että tässä on tosi vaalea kohta, eli se valokeskus, ja siitä lähtee sitten tänne pilviin päin tuommoinen hyvin mukava vaalea alue. Ja nyt sitten tehdään tämmöinen asia. Mä ajattelin, että jos tekisi semmoisen niin kuin maiseman, missä on vettä. Niin nyt kun tässä on taivas, niin luonnollisestikin me tarvitaan tänne alapuolelle myös tätä sammoa keltaista sävyä sitten. Tuostapa se lähtee tulemaan. Koitellaan pitää kuitenkin silleen kohtuullisen vaaleena, että ei niinku ängetä sitä ihan täyteen tummaa. Noin. Jotakuinkin näin. Ja sitten koska täällä muuttuu nyt purppuran sävyksi täällä ylhäällä, niin me muutetaan sitä sammoa sävyä, laitetaan myös tänne alemmaksi sitten. Näin. Ja oikein tarkasti pitää tiedä, että minkälainen tästä kuvasta loppujen lopuksi sitten tullaan, mutta no, se selviää. Kyllä se sitä selviää, ei hötkyä. Näin, suurin piirtein about tasan reikä. Taas pikkusen puhtaistaan pensseliä ja pieksetään sitä vähän puhtaammaksi. Ja tuosta keskeltä lähdetään ja sulatellaan nuo värisävyt vaan niin kuin yhteen. Näin. Siinäpä alkaa olla tämmöinen pohjustushomma jo tehtynä. Ja katsellaan tuossa sitten seuraavassa videossa vaikka, että miten tämä juttu tästä lähtee niin kuin etenemään.
ja sitä rataa. Pannaanpas nyt tässä vaiheessa poikki laittamassa kamera vielä tuosta irti ja pannaan lähikuvat pyörimään. Käsi vapisoo ihan niinku nojaa. Mut tuommoiset on suurin piirtein nuo pilvet, siinä on se valokohta ja itse tuonne alas on, kun tulloo vettä, niin sinne tulloo sitten se heijastus. Mutta pidätelläänpä tämä video tähän ja katsotaan sitten toisessa videossa lisää. Näihin kuviin ja tunnelmiin.